Terve vaan, Soikku, sun pitää syödä Suuströmmingiä. Minä olen siis Pörrönaama, muun TVn katsojat antoi uuden nimen ja tulin tähän ilmoittamaan, koska Juho ei nyt päässyt tähän niin, että menee pikku tauolle, eli seuraaviin assemblyihin asti. Sen aikana, se on siinä helmikuun alussa, tulee sitten uutta tavaraa ja sen aikana vanhaa sisältöä leikepöydältä heitellään sinne, kun salaattiin kaikenlaisia osasia. Joo, mitäs? Tässä oli viime viikolla jotain videoita, mitkä on herättänyt keskustelua jonkinlaista itsenäisyyspäiväaiheesta. Epähaastattelua. Siellä oli katsojakilpailu meikäläisestä, että kuka käräyttää mut ensimmäiseksi huumeista. Vielä ei ole kukaan onnistunut tämän viikko aikaa. Tänään varmaan polta viimeiset pilvet menemään, että vielä on aikaa. Pelleks haukutti hirveästi kiusaamista. Niin. Kiusaamista. Juontaja vittuun spedeilemästä. Joo. Ja tunteisiin. Niin. No olihan se tosi mauton video, siis eihän mä sitä kiellä. Ja oon mä vähän pahoillanikin siitä. Silleen ihan vähän vaan. Mutta joskus täytyy vähän kiusata ihmisiä. Muakin saa kiusata, ei siinä mitään. Joo, alusvaatteista kysely joltain 14-vuotiailta tytöltä. No mutta onhan niilläkin alusvaatteita. Tai niinku, häh? Mitä helvettiä. Joo. Ihme huuhaata. Eikä edes hauskaa. No en mä tiedä. Ei se ollut tarkoitus olla hauskaa. Joo, sitten mua kehotettiin hankkimaan oikeita töitä. Ei onnistu. Itse olisin antanut nyrkkiä. Joo, siis ihan siitä vaan. Joo. Kyllä täällä joku sanoi, että loppua kohden katsominen kävi helpommaksi. Loppupeleissä mainio video ja pointsit kansalaisten peloittelemisesta. Että joku ihan tykkäs siitä. Huumausaineilla. Joo. Joo, aikamoinen äänestys täällä nyt on ollut, että kuka voittaisi huumeiden hallusta pidosta. Viimeisin on ollut Farmaa ja Fanta, Elkser, Ella, Elsa, Plaus, Eetu. Tää päivä siis aikaa vielä kärättää, mutta huumeista kannabista on 0,2 grammaa jäljellä kotona. Niin joo, aika paljon täällä nyt puhutaan huumeista. Kyllä niin kuin ihmiset loukkaantuu hirveästi videoista, että tää jostain kertoo. Kyllä. Minäkin loukkaantuisin, jos multa kyseltäisi tyhmiä kysymyksiä. Joo. Mitä helvettiä, sanoo Hobbitti. Nyt on special quality content Moon TV:llä. Keep it up, sanoo HD Copycat 5 päivää sitten. Kiitos siitä kommentista. Ja palataan sitten assemblyihin ja muihin hööböilyihin. Väliajalla saattaa tulla pientä pondakea ja ihon lävistämistä meikäläinen uhrina. Muista en sitten tiiä. Hyvää joulua kaikille!